Tässä olisi uutuusmallia Martsin autotraileri Unideck-malli. Elikkä tämähän on tämmöllä viistetyllä perällä, niin saadaan lastauskulma loivaksi autoille, kun ajetaan kyytiin. 2,5 metriä pitkät ajorampit pystyy tuossa vähän säätelemään leveyttä, mille raiden välille haluaa. 3000 kiloa on ramppien kantavuus per pari. Ja tosiaan tätä saa 4,5 metriä pitkänä, 5 metriä sekä 5,5 metriä. Tässä meillä on esitteillä 5,5 metrinen malli. Ja kokonaismassat menee 2700, 3000 taikka 3500. Ajorampit on tuossa kotelo säilytystä varten tuossa lavan keskellä. Ja siihen saa vinssiä tohon keulille. Automaattinokkapyörää löytyy siitä. Edessä on LED-valo, sivussa on LED-valot. Ja tosiaan kiinnityspisteitä on tuossa koko kyljen matkalla, menee hyvin, mistä saa sitten kuormaan sidottua kyytille. Ja tästä perästä kun tosiaan katsoo, niin lastauskulmahan tässä on kyllä loiva, mistä saa ajettua kyytiin.